Miska Humalo, ja jännittävä ja mielenkiintoinen ottelu takana. IFK oli tänään parempi. Miten kommentoisit tämän ottelun tapahtumia? No, tasainen peli oli. Et 5-5 pelissä oltiin kyllä tänään hyviä, vai ei ehkä oltu sitten tehokkaita kuitenkaan. Ja kaveri iski ylivoimalla, tekikö kaikki maalit ja muutenkin oli tehokas, niin kääntyi tänään niin heille. Ottelussa nähtiin paljon kulmavääntöjä ja paljon myös jälkipeliä. Millaisia tunteita tuossa pelin aikana teillä päässä pyöri? No, kyllä kaikenlaisia tunteita oli. Että näissä on paljon tunnetta, kun pelataan IFK:ta vastaan, että hallit on aina täynnä ja kaikki haluaa voittaa, taistella kovasti, niin kyllä itsekin tykkään pelata paljon näitä pelejä. Ja sitten kohti keskiviikkoa HPK saapuu vieraaksi. Millaisia odotuksia teillä siihen otteluun on? No, taitaa olla pari äijää maajoukkuessa, niin katsotaan minkälainen kokoonpano, mutta varmasti nuori ja nälkäinen, että mukavaa päästä pelaamaan vähän erilaisella kokoonpanollakin ja muille jätkille vähän vastuuta kuin Bondi ja Jessikin maajoukkuessa, niin mielenkiinnolla oota. Millainen vastustaja HPK on? No, viime keväänä nähtiin, niin aika samanlaista jääkiekkoa pelaavat vieläkin ja kova ja nuoria, hyviä hyökkäjiä paljon, ja pitää olla kyllä tarkkana.